Videolle nyt vedetään taas hieno swirli. Mä laitoin tähän vähän taustalle musiikki, jos kuulette. Tai sitten ei taustamusiikki ei käy, tai silleen. Mut mä olin tehnyt nyt tän talon. Mä olin tehnyt toisessa kerroksessa tätä taloa, mut nyt mä oon tehnyt tähän tällaisen etupuoleen. Sit mä olin tehnyt tälleen. Koska sitten on tää eka kerros. Kuten huomaatte, että täällä on tää epäonnistunut creeperi. Terassi. Mä tein tänne salahuoneen, sit mä tein tuollaisen, jos näitte. Tossa vähän yritin tehdä tramppaa. Tossa on tollain. Joo. Noin. Joo. Noin. Mattoja. Kun tää on tää toinen kerros, mitä mä silloin ehkä aloin tekee lattiaa. Pöydän. Kakkua. En voi syödä. Oho. Siinä on matto. Toinen matto. Sitten täällä on toinen kerros. Mä yritin tehdä tässä sellaisen tulihomman, mutta se tuli levisi sit joka paikkaan. Niin, käyhän tääkin. Ja niin, mä olin tehnyt silleen. Et nyt olisi ehkä, tää talo ei ole vieläkään valmis. Et sit se olisi vaan nyt sen aikaa. Et laitetaan nämä pois. Tehdään uusi kerros. Et tästä pitää tulla ihan hitsin korkea talo. Mä oon ehkä vainannut sen tuossa viime videossa. Laitetaan. Missä mun woodit? No. Niin, siinä on mun Flinten stiili tolleen. Niin, aletaan sitten rakentamaan uutta kerrosta. Elikkä... Eiku. Noin. Goodie. Nämä riittää. Että tää on ollut mulla kiva tää peli. Et mä tykkään niinku Minecraftista. Se on ehkä mun lempipeli. Tai sit World of Tanks on mun lempipeli. Tälleen. Ja sit mä mainitsen nyt tässä toisessa videossa, mä en oo kiroileva. Että voitte katsoa niinku, jos teillä on, minun mielestä mä maininnut jo viime videossa. Mutta perheen pienimmätkin voi katsoa. Mä laitan tosta pari sekuntia. Mitä tää nyt on? Tossa. Noin. Sori. Laitoin vaan ton musiikin uudestaan päälle. Eiku. Nää on sit Timi Leksionin musiikki. Jos te taidatte kuulla näitä musiikkeja. Mä en oo ihan nyt 100 varma. Mä katon ton videon sitten. No, rakennetaan nyt vaan. Nyt tästä pitää tulla vähän niinku sellainen torni. Et sit kun se on korkea, niin sit siellä ylhäällä loppuu. Sitten, mä en nyt jaksa etsiä noit puupelkköjä, niin antaa olla. Oho! Joo. No, saatan olla sit ehkä vähän hiljain tyyppi. Niin, sori siitä vaan, koska mä yritän keskittyä näihin mun rakennushommiin. Ja tälleen. Mä katon paljon mä oon kuvannut. Ok. Noin. Joo. Et mä teen näitä maailmoita, tai mä teen tästä maailmasta niinku ihan hirveen kamala hienon. Et tästä tulee hieno, et keksikää nyt mulle vaan, koska mä tein tän
nyt seuraa heti seuraava päivä, jos näette noista, niin tätä kuvauspäivää, niin tää on nyt seuraava päivä, koska mä tulin just koulussa, kello on nyt 24:03. Ei kun 13. 24:01. Joo. Joo. Et mä yleensä teen tätä kauneuden maailmaa, että mä teen tätä taloa ihan hirveästi. Et tästä tulee aika korkea, niin tästä pitää tehdä aika paljon kerroksia. Tälleen. Ja katsotaan. Niin, mutta tää alkoi olla silleen. Mä sanon nyt, että mä lopetan nyt tämän videon. Kiitos kaikille kun katsoitte ja nähdään ensi videossa, niin se on